Moikka, Ruska täällä. Täällä tuulee, täällä sataa, täällä on kohta pimeätä. Eli toisin sanoen tervetuloa harjoittelemaan quadseja. Mä en ole harjoitellut aktiivisesti varsinkaan talven aikana quadseja, joten mennään tässä vaan semmoista hidasta tassuttelua ympäriinsä. Sitten venytellään käsiä. Sitten mennään vähän ravia. Tässä hengästyy. Sitten mun henkilökohtainen inhokkini, eli se niinku, en tiedä mikä se nimi on, se niinku laukka. Seuraavaksi mä vähän kävelen lisää ja vähän teen noita kaikkia muita lisää. Naapurit varmaan tykkää, kun täällä vaan 16-vuotias idiootti opettelee kävelemään 4 jalalla. Seuraavaksi me siirrytään mun inhokkeihin eli hyppyihin. Mä en tiedä miksi, mutta mulla on joku ongelma, että mä en vaan osaa hyppiä kertakaikkisesti. No, sitten mentiin. Joi. Huomaan, että mulla on taas se sama ongelma, että mä katon alaspäin heti alussa, kun mun pitäisi katsoa ylöspäin. Eli kokeillaanpa korjata tämä. Mä myöskin tossa ennen hyppyä teen tosi usein semmoista mielikuvaharjoittelua. Sitten mennään esteitä. Aina quadsien harjoittamisen jälkeen olo on semmonen... Miksi tämä on näin vaikeaa?